No niin, ja oikein hyvää iltaa, ja tosiaan pahoittelen, jos tässä videossa mun ääni on liian kova, tai liian matala, tai äänet on muutenkin huonot, koska siis mä hökäsin tänään aamulla, ja mä en siis kuule mun kummallakaan korvalla tällä hetkellä oikeastaan niin yhtään mitään, että ehkä siellä niin 10% kuulen äänet, eli mun on hyvin vaikea niin kuulla, että kuinka kovaa mä puhun, tai tälleen näin, ja oon koittanut kyllä jotenkin saada avattua niitä, mutta en tiedä, toivottavasti jotenkin saan, koska siis tää on ollut hyvin, hyvin ikävää, kun ei kuule mitään, mutta se ei estä kontenttia, jos meillä mitään kontenttia tällä edes onkaan. Objektiveissa näytti ainakin aika tyhjältä, ja katsotaan, olisiko meillä täällä sitten SPHissä jotain, mikä pelastaa tämän päivän, ja näköjään on, että täällä on Tanguy Ndombele, ja tämähän oli aikaisemmin Tottenhamissa, mutta siirtyi tuonne Olympic Lyoniin. Ja tässä on kyllä aika kovan näköinen keskikenttälappu. 80 pace, 96 dribbling, 81 shooting, 78 defend, 90 passing, 81 physical, 4 skillit, 5 weak foot, medium. Ja pace on ihan jees, shooting on no ihan ok, et ei mikään hyvä, mutta ei mikään huonokaan. Passing on todella loistava. Vision 96, mikä on todella iso, short passing 94, long passing 90, ja dribbling on sitten ihan niin kuin next level, kaikki niin kuin ihan melkein tuolla huipussa. Defending ihan ok, toi stand up 84 on aika iso juttu. Stamina 81, mikä on ehkä vähän miinusta tuo tälle lapulle, koska kuitenkin tällä pelipaikalla ja tällä pelityylillä veikkaa sitä asioiden box to box keskikenttä. Niin se kuitenkin sahaa aika paljon ylös alas sitä kenttää, niin tää voi olla aika väsynyt siinä pelin lopussa, mutta muuten näyttää kyllä oikein laadukkaalta lopulta, ei vielä flare ja outside footshot tohon päälle. Ja tässä on kyllä semmoinen loppu, mitä voisi ehkä itsekin harkita tekemään. Se 4 squadia vaatii 83, 84, 85, 86, eli nyt on kyllä sitten aika hintavan puoleinen SPC. Ja mitähän 83 squadissa ehkä jotain 20k totvilla, ehkä vähän yli 84, ehkä jotain 30-40k, 85, jotain 100k, 86, jotain 150k, eli mitä taas tulee jotain 300k, mitä mä sanoisin. Mä en siis, älkää ottako tätä ihan kirjaimellisesti, koska siis mä en pysy yhtään perässä, että miten nää SPC-korttien hinnat on, koska ne niinku koko ajan pomppii edes takaisin. Mutta vähän on kalliimman puolinen SPC, mutta kyllä toi lappukin näyttää ihan hyvältä. Ja siis tietenkin Ligue 1, Ranska, linkkaa kaikkiin, sekin on tässä lisänä. Mutta näyttää kyllä oikeasti siltä, että tämä voisi olla kyllä aika hauska tuohon keskikentälle. Pitää miettiä, tekeekö itsekin jopa ton. Mutta, onko meiltä mitään muuta? Täältä olisi olla eiliseltä, mulla on näköjään unohtunut tehdä se, FUT 14. Täällä saa näköjään Gold Players Packin, mikä ei ole mikään kovin kummonen paketti. Ja mid-icon player pick on tossa edelleen, ja siis tää on kyllä huonoin SPC niin kun tällä hetkellä valuelta mitä on, ei kannata sitä niin kun tehdä todellakaan. Ja prime icon upgrade näköjään tullut takaisin myöskin, veikkaisin, että on tullut takaisin 86, 85, 85, 84, eli ei tääkään kyllä kovin kallis oo. Mä tän tossa viimeksi kun tää oli, niin silloin tein tän, ja siitä tuli Skulls. Elikkä ei kovin paha hinta, että jos on ylimääräistä kamaa, niin voihan sitä kokeilla. Viimeksi näiden backweight oli aika huono, eli sinänsä tuli aika isolla prosentilla jotain huonoja ikoneita, mitä muiden videoilta katsoi, mutta ikinä ei tiedä, että milloin voi jotain hyvää tulla. Mutta katsotaan vielä Foot Binistä nopeasti tätä toista lappua, oikeastaan sitä Ndombelea. Ja noin, ei ole vieläkään oikeassa. Nyt ollaan oikeassa. Mä siis tosiaan aikaisemmin tutkailin tätä Ronaldoa täällä, ja siis tässä on tämmönen jännä juttu, että totti Ronaldo on halvempi kuin tää Foot Birthday, ja siis tässä on just tää, mistä mä oon puhunut aikaisemmin. Eli siis kuinka iso vaikutus tällä 5 weak footilla on, koska siis jengi on valmis maksamaan siitä 5 weak footista enemmän kuin näistä hyvistä statseista. Eli siis, kun ottaa huomioon, niin tällä totti Ronaldolla on 11 isompi physical, ja +3 ja +2 kaikki muut statsit, mutta silti jengi ottaa mieluummin niin kuin tämän 94 sillä 5 weak footilla, joten se kuvastaa sitä, että kuinka iso juttu se 5 weak foot pelaajilla on. Mutta tosiaan, missäs meillä on täällä Ndombele? Ndombele, no itse asiassa tuosta tuli toi mini release, mä unohin sen, ja näkyy jotain määrittämättä matcheikin tullut, koska tämä on mielenkiintoisia
vähän näyttää kyllä siltä, että ei ole kyllä oikeastaan mitään mielenkiintoisia siellä, mutta katsotaan nämä laput, mitä tänne on tullut. Eli täällä on Ruben Vezo, joka näyttää aika kovalta lapulta. Basic on ihan jees, shooting tavallisen huono, passing ihan ok, tai itse asiassa ihan hyväkin puolustajalle. Physical jees, defending todella jees, dribbling todella hyvä puolustajalle. Eli tässä on kyllä hyvin solidi vaihtoehto, jos niin kuin haluaa LaLiga puolustajan. Ja täällä on näkö viiden tähän skillit, siis puolustajalla viiden tähän skillit, se on, kyllä tuo vähän semmoista lisämausetta aina näihin, pääsee jotain elastikoa ja tornadoja ja sun muita heittelemään toppakilla. Mutta toi kahden tähän weak foot on vielä, niin kuin, se on vähän ikävä kyllä, se olisi mieluummin ehkä ollut toisinpäin, niin tämä olisi ollut kyllä ihan niin kuin huikea lappu. Mutta siis tämmöisenäänkin tämä on kyllä oikein laadukas. Ja väittäisin kyllä, että jos LaLiga-jengillä joku vetää tai muutenkin niin menee jengiin, niin on kyllä ihan makosalappu jengiin, jos haluaa ostaa tai saa jostain. Sitten Gregu, mun omasta lempijengistä, eli Dortmundista. Ja tässä on sitten kans yksi tämmönen hyvin tavallinen laitapakkilappu. Pienellä twistillä näköjään tullut dribblingi vielä 90, eli pace, dribbling 90, shooting 80, defending 83, 88 passing 78 physical. Tämä näyttää kyllä oikeasti niin kuin aika laadukkaalta lopulta, siis semmoiselta nimenomaan hyökkäävältä laitapakilta. Ja acceleration 95, eli kiihtyy ainakin, shooting on ihan jees, passing on todella jees, dribbling on todella jees, defending on itse asiassa todella hyvä, siis kattokaa tätä. 83 defending, mutta 91 interceptions, 86, 86, 85 ja toi heading 247, se laskee pelkästään keskiarvoa, mutta tämä defending on oikeasti, niin kuin, koska tällä headingillä laitapakki oikeastaan tee mitään, niin tämä on oikeastaan niin kuin joku 86, 87 tämä niin kuin defending, jos laskee noin laskettavat statsit. Ja stamina 92, eli tässä on kyllä niin kuin uskomattoman hyvä laitapakki. Ja siihen päälle vielä 5 tähän weak foot, 4 tähän skillit ja väittäisin kyllä, että tässä voi olla niin kuin tällä hetkellä siis ihan oikeasti pelin ihan top 3 laitapakki. Ja tällä voi heittää vaikka Enginen, millä tästä tulisi ihan uskomattoman kova vielä enemmän. Katalysti, jos haluaa vielä tätä pacea enemmän, tai ihan vaan Shadowia, tai Ankuria, kaiken näköistä tällä voi laittaa siis ihan tajuttoman kovan näköiset statsit. Ja tämän niin kuin price range on pelkästään 130k, eli siis wow, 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 wow. Martin Ødegaard, jolla on kyllä löytynyt aikamoiset, tupla viis on näköjään löytynyt. Siis tää oli kyllä vähän, en odottanut yhtään, siis nämä statsit ei niin kuin ihan niin uskomattomilta näytä sinänsä, mutta toi tupla viis ja kävin paikalle tupla viis on ihan uskomattoman kova. Ja acceleration 90, mikä on todella hyvä kämille, löytyy sitä aika jähtävyyttä siinä kohtaa, shooting on ihan ok, passikin on ihan uskomattoman kova, staminaa löytyy, dribblingia löytyy. Tässä on muuten aika hyvä lappu, mutta mä en kyllä ihan tiedä, että onko tämä miljoonansa, mitä tämä hinta pitäisi olla. Mä väittäisin, että ehkä siihen niinku 500k tämä ehkä niinku vois mennä. Hunterille, kun mä veikkaisin, että Hunterille tulee olla tällaisessa sopiva, eli nostaa pace 97, 93 shootingia. Ja wow, tässä on kyllä lappu, tässä on kyllä lappu ja kyllä tämmönen kelpaisi kyllä jostain. Voisi olla ihan hauska testata, mutta en kyllä odottanut, että tällä olisi tuplaviittä. Onko tällä tavallisella lapulla, mikä tällä on? Tällä on näköjään kahden tähän weak foot tuossa tavallisessa, eli nyt on kyllä niinku ihan massiivinen upgrade tähän näin. Wow, wow. Arsenal alfanit on iloisia. Ja Steam saa tämä Tanguy Ndombele. Ja tosiaan käytiin noin statsit tuossa aikaisemmin läpi, mutta väittäisin, että tälle voi olla ihan kova enginä, jos on vielä enemmän tota box-to-box-meininkiä. Tai sitten Ankurikin olisi ollut enemmän puolustusta, mutta tämä on kyllä vähän vaikea sinänsä. Tämäkin on vähän sillä, että miten niinku tykkää pelata lopulla, niin menee vähän siitä, että joku, ei kyllä maistukaan. Marksman voisi olla ehkä ihan jees, jos olisi hyökkäävämmäksi, mutta no Hunterikin voisi olla ihan jees, tälläkin voisi olla ihan hyvä tuohon keskikentälle silti. En mä kyllä tiedä, mitä täällä on Footbin äänestä. No Footbin äänestä tehdään vaan Shadowia. Ja Shadow on kyllä ihan hyvä valinta tälle, voisi olla ihan kova, mutta joo, ei kai siinä muuta. Tosiaan, kiitos katsomisesta, kommentteja alas, ja saa siis kommentit olla ihan mistä tahansa, ihan siis vaikka, että miten päivä on mennyt tai mitä tämmöistä, mä tykkään lukea niitä, ja vaikka mä en ihan kaikkiin vastaa aina, niin mä silti tykkään lukea niitä, ja luen yleensä kommentit kaikki, tai siis ihan aina luen kaikki kommentit ja tälleen näin, mutta joo. Kiitos katsomisesta, me näkyillään sitten taas kun uutta kontenttia ja
Hei hei.